vaihteeksi Sorsan kimpussa. Tähän tehtiin viime kesänä semmonen aika kattava koneremppa. Tonne vaihdettiin kannentiiviste ja vaihdettiin yksi nokka-akseli, josta oli lohennut palanen ja vaihdettiin venttiilinostajat ja käytännössä kaikki tiivisteet, mitä siinä matkan varrella on ja jakopää ja apulaitehihna ja näin poispäin. Ja tää on pelannut ihan hyvin, tää käy ihan hyvin. Tää meni katastuksesta läpi, kulkee ihan hyvin ja sen verran kun tässä nyt vetoja on, niin niitä on varmaan tallella. Ja mutta semmonen homma tässä on, että tää syö öljyä edelleen. Tää syö noin, varmaan melkein litra pitää 1000 kilometriä kohti lisätä, eli aika paljon. Nyt on seuraava epäilys sitten, että olisiko siellä männärenkaat ja ne öljyrenkaat jumissa. Sitä ei sinne asti purettu silloin kesällä. Ja tosiaan mitään näkyvää vuotoa ei näy niin moottorista ulospäin, että se on ihan siisti ja puhas joka puolelta allalta, joka paikasta niiden tiivisteenvaihtojen jälkeen. Mitään semmoista siellä ei voi olla. Niin johonkin se öljy kuitenkin katoaa, niin todennäköisesti se pallaa pois. Niin nyt on sitten semmonen homma, että ajattelin kokeilla tuommoista lisäainetta. Lisäaine on tommonen Motuulin Engine Clean. Siellä kerrotaan tuolla tuotetiedoissa, että se on moottorin puhistusaine käytettäväksi ennen öljynvaihtoa bensiini- tai dieselautoihin. Sitten tää väittää, että palauttaa moottorin puristuksia eliminoimalla lietteen hiiltymät ja lakkaumat. Ja sitten liuottaa ja poistaa kertymät koko voitelujärjestelmästä samalla neutraloiden pakokaasujen aiheuttamaa aggressiivista hapettamista. Poistaa pinttymät palotilasta, männänrenkaasta, rengasurista, hydraulista nostajista ja venttiilikoneistosta. Niin aika paljon luvattu. Mä nyt ajattelin lorauttaa tonne öljysekkaan ja pyöräyttää tätä konetta pienen hetken ja sitten antaa yön vaikuttaa se ja sitten vielä käytellä lämpimäksi semmoisen puolisen tuntia ja katsoa, että jos se saisi sieltä niitä likoja irroteltua sieltä, niin että jos se öljyn kulutus vaikka pienenisi sitten. Hintaa tuolla purkilla oli noin 14 euroa tai 13,90, niin ei tuossa kovin korkealta tipahan, niin testataan nyt tämmönenkin. Sitten pitää seurata se 1000 kilsaa, 2000 kilsaa öljyvaihon jälkeen, että onko mitään vaikutusta, mutta kun lorautetaan nyt tonne koneeseen. Lorautetaan öljysekkaa. Aika juoksevaa tavaraa on. Mä jotenkin ootin, että tää olisi niinku oli 60 milliä per litra se suositus, että on 300 millin purkki, että se on 3,5 litraa tuo öljytilavuus, eli semmonen pari desiä ja sitten on pikkusen jäljellä, niin pistetään vaikka ton verran. Katsotaan mitä se tämän kanssa sanoo. Nyt mä pyöräytän tätä vielä vähän lämpimäksi ja annan yön olla sen tuolla ja pyöräytän, niin samalla se tietenkin leviää tuonne ympäri koneetta, niin annan yön olla sen tuolla ja ajan aamulla koululle ja sit vaihan öljyt ja suodattimen sitten ja sitten laitetaan uudet öljyt ja jäähän seuraamaan, että onko siitä mitään apua. No niin, antapa siinä hetken hyrskytellä ja otetaan sitten yöt sun muhimaan. Nyt on niiden puhistuslippujen kanssa ajettu tai käytetty semmonen puolisen tuntia. Niin nyt ei muuta kuin aletaan vaihtaa öljyt ja katsotaan miltä ne näyttää ja sitten pistetään uudet ja seurataan, että pieneneekö öljyn kulutus. Kilometriä on tällä hetkellä 222 102. Ja nyt seuraava 1000 kilometriä näyttää, että oliko motuuleista hyötyä. Nyt on vähän paljon 400 kilsaa takana se ihmeaineen jälkeen ja katsotaan mikä on tilanne. Onko mahdollista? Ei ainakaan vielä ole kulunut yhtä. Ihan ylärajalla. No, seuraillaan tilannetta se 1000 kilsaa ja katsotaan kuinka käy. Nyt näyttäisi ihan lupaavalta tähän mennessä. Nyt on 200 kilsaa lisää.
ajettuna ja enää ei näytäkään ollenkaan yhtä hyvältä. Pari pykälää on öljyn taso tippunut. No ei se oikeastaan ole yhden pykälän. Ei tainnut olla ihmeaineesta pelastajaksi. On se ehkä pikkusen vähentynyt kuitenkin se öljysyönti, että se syö sitä aika reippaanlaisesti silloin ennen kuin mä käytin sitä motuulia, mutta pitää nyt ajaa se 1000 kilsaa täyteen ja katsoa, että kuinka paljon se kulutus vähenee tai väheneekö se yhtään. Nyt on 1000 kilsaa täynnä öljynvaihon ja motuulilaiton jälkeen, niin katsotaanpa onko ihmeaineesta ollut mitään hyötyä. Ja hyvä, jos tikku edes kastuu. Alimmassa. No ei se tarkenna tuohon. Alimmassa viivassa on öljyt, eli no. Hetken aikaa, kun antoi vielä laskeutua se öljyn, niin 2 pykälää siinä oli jäljellä ja se alaviiva ja yläviivan väli on 1 litra, eli 6 desiä se on kuluttanut nyt 1000 kilometriä kohti. Onhan se aika paljon, mutta toisaalta eipä tässä autossakaan ole montaa euroa kiinni, että ihan hyvänä käyttöautona tämä toimii. Eli se jumittunut männärengasteoria, mihin tai öljyrengasteoria tai molemmat, niin mihin motuulia nyt kokeiltiin, niin se ei välttämättä ole koko totuus tai pidä ollenkaan paikkansa, vaan se on vaan tosiaan, että näissä moottoreissa tätä öljyä jonkun verran menee. Juttelin yhden autoasentajan kanssa, joka on ollut Opelilla jo silloin, kun näitä Ecotec-koneita alkoi tulemaan, niin se kertoi sitä, että nämä on syönyt öljyä alusta asti jo jonkun verran. Ja sitten katselin tuolta huoltokirjastakin, niin se huoltokirja sanoo, että tässä normaali öljyn kulutus on maksimissaan 6 desiä 1000 kilometriä kohti. Eli kohtalaisen hurja kulutushan se on niin uudelle autolle, mutta se näyttää olevan Opelin mielestä näiden Ecotec-koneiden ominaisuus eikä vika. Nyt tämä motuulitesti, niin jos nyt haluaa oikein positiivisten lasien läpi katsoa, niin kyllä se ehkä aavistuksen pieneni se kulutus. Litran mä aiemmin lisäsi sitä 1000 kilsaa kohti suunnilleen ja nyt se näyttäisi olevan, että se on se 6-7 desiä, mitä sinne meni 1000 kilometrille. Mutta kun laitetaan vähän lisää. Jos siellä joku rengas oli jumissa ja se on nyt sillä irronnut, niin hyvä niin. Mutta se muuta kuin muistaa vähän lisätä öljyä aina ja kovaa ajoa niin kauan kuin Opeliksi suostuu kulkemaan. Jepulis ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Se on morjens.